Eli juu, moi hei. Nyt tämmönen nopea ilmoitusvideo. Elikä nyt, jää, miksei videoita. Perjantaina mä striimasin, silloin tuli se ilmoitusvideo tarkkaavaiset huomesta tulisivat katsomaan. Eilen mulla oli oikein elämä Ja tänään mä just äsken lopetin ehkä kaksi minuuttia sitten kuvaamisen Hexitistä, mitä nyt ei ollut vähän aikaan tullut. Ja koska mä olin streamannut striimannut, mun OBS oli jäänyt siihen striimiprofiiliin, jonka takia se ei nauhoittanut sitä, vaan se luultavasti lähetti sen Twitchiin, tai sitten se, en tiedä, koska mä muistaakseni painon aloita tallennus, mutta se mu varmaan taisi laittaa, et aloita lähetys. Eli mä varmaan on vahingossa striimannut sen yhden osan. ja mulla ei ole vitsissä tallennus päälle, eli mä en sitä saa mitenkään. Eli pahoittelut, nyt jos joku haluaa nopea riikäpiä, että mitä se jaksossa olisi tapahtunut, niin mentiin sinne että Forestin, me löydettiin ensimmäinen bossi, mutta se bossi oli kaikista helpoin, se vaati multa kolme bovisottia, että mä sain tapettua sen, ja se oli naga. Et periaatteessa siinä ei tapahtunut niin kun oikeastaan mitään katsomisen arvoista. Et seuraavassa on, mä varmaan sit huomenna, huomiseksi teen sen, että te näette, minkälaiset se Forest on, niin näette, että minkälainen se oli, koska siis nyt vain minä näin sen. Ja ne, ketkä ei nähdä, pelannut heksitti ennen, niin sitten ei tiedä sitä. Mutta tosiaan se boss fight, mikä me vedettiin, niin se oli laiska, koska se oli niin helppo se bossi. Mutta tosiaan toivottavasti nyt ei kauheasti haitannut. Mä koitan, tai itse teen lupaan tehdä huomiseksi sen heksit osan, että sitten saatte annostuksenne heksitti. nyt pihemmittä puheita, olen pahoillani, ei mahda mitään. Me nähdään joskus, Et se olisi Moi. moi. moi.